Haista vittu!
Annetaan mennä. Voi vittu! Herätys, kello on kesämurtassa, kun ei enää tarvi lähteä rekkaa ajamaan. Painoin pitkää päivää, yöstä yöhön hajon aina vaan. Kun kostamuksesta mä palasin, kun lämpöön kerran taas. Lämpö kaikkos kun uuksi aukes, näin vieran miehen mun farkuissa. Riitta rakas, miksi sun vuoksesi ajoin vaan? Rakensin talon, ostin autot, sä veit ne mukanas Espanjaan. Korkki mun kirkkaan, vaihda kuskevien vilkkaan, mun ajot on ajettu vaan. Selänkin annan ajo taivaan senaa kertaa, pupin läksin lohtua hakemaan. Rittua kuule mun huutone, tunnan pohjalta apua saan. Sillä valo muistojen pilkottaa, sua rakastan aina vaan. Reittu vai kuule mun huutoni, tullan pohjalta apua saan. Sillä valo muistojen pilkottaa, sua rakastan aina vaan. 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 Ai, ai, ai. Voi saatana!
No se on Teemo täältä kaupasta, terve. Onko tää näkee kylilläkin. Kosolasta kuulun mitään, sen jälkeen vasta on tietokone. Kyllä, kuule se sormi, ihan kasvaa. Mene säkin kotiin. Paino helvettiin. Mene säkin kotiin. No morjesta tiski ja tiskit koneeseen. Ootko sä laittanut merkille mitään omituista liikehdintöä tuolla?
Joo, ei jaksa kattoo sun naamaas. Painu vittuu, saatana! Voi vittujen kevää! Kaloista tällä Lapin luonnossa kuten väyne ja sytvävä ja sanottakoon vielä näistä suurpetoeläimistä, joita täällä liikkuu jatkuvasti nelinkontin, ja kun saavun lähelle, ne juoksevat kaksin jaloin. Juoksen siinä vaiheessa karkuun ja kehotan samaa kaikille muille. Mutta esimerkiksi sellainen eläin kuin lauste. Tuo mukanansa, jos sellaisen näkee, niin hänen se yhden lausteen seurana tulee monta laustetta perässä. Ne
syövät kaikki rääppeet, mitä jäljelle jää henkilöstä. No, otettakoon sitten luonnonhelmasta vielä yksittäisiä lintuja. Nämä linnut, kuten tilvi ja pävi, niin nämä linnut ovat erittäin ahneita. Luonnossa olen kyllä elänyt hyvin pitkään elämässäni. Toisin kuten väitetään, en ole Jukka, miten kauan tarvii tehdä vielä? Jukka, miten kauan tarvii tehdä vielä? Mun tulee kylmä. No kylmä. Mä tuu itse tekemään. Mun loppuu noi nimet kesken. Jukka. Petolintuja taas Lapin luonnosta löytyy. Yhden nimi on Keippo. Toisen nimi on Juuri Naakka. Ja hätviäinen on eräs laji, joka nyt tuli mieleen. Ja sitten on linnuista mainittakoon vielä kivessieppo. Hän tekee kaikenlaista pientä väynää muille elimistöille, eläimistöille luonnossa. Ja tuolla merellä näkyy tällä hetkellä menevän putviainen kaverinaan. Oi vittu! Teukka. Jukka! Luetellaan vielä, niin on täällä tuulee paljon. Olisiko mitäs muuta luonnosta löytyy? Luonnosta löytyy rirveli ja ratasieppo. Otetaan joskus uudelleen. Lähetys päättyy tähän. Kiitos kaikille Luontokutsu-ohjelman seuraajille. Ensimmäinen jakso oli tässä. Jos toinen jakso joskus tulee, niin soittakaa jollekin. Se tulee varmaan tekemään. Minä lähden pois.
Tuossa kylällä aina. Ahaa. Ja niistä kuului niin hirmuinen ääni. Voisin teillä terveisiä lähettää, eli Ertulle. Se voisin lähettää Airille. Ja sitten vielä Ertulle. Ja myöskin Rainille. Ja sitten jos kuulen istoon kuulolla istolle. Kyllä sinä varmaan oot yhdessä aikaan nisupöydässä kovasti kahvia juomassa. Ja sitten vielä tietenkin Raimolle. Ja nyt kun näin joulukin kolkuttaa, niin voisin vaikka laulaa semmoisen laulunkin, että joo joutui armahtaisa ja suvi. Haista paska! Taisi tulla joku tekninen häiriö. Yhteys yllättäen katkes. Voi harmin paikka. No eiköhän siinä tullut kuitenkin jo kaikki olennainen. Otetaanpa siis seuraava soittelija. Kuka siellä? Joo, sun Jorma on varmuudessa tullut. Tuohon nättäkin porukasta häiritäänkin laamulla ja tulipa kuusvuosittelymmäinen juttu, että se on kuulemma tehty niin, että mettästäminen, oli ne sitten hirviä tai mitä hyvänä elukoita, niin sitten mettästäminen ei singoille ja jengiheittimille ja muille tämmöisille, niin se on jumalata, jes. Ja on mennyt siellä ryhtymisen saatana päättää, että ei mitään suosikin liittynyt elukoita. Meitähän ei tuolla lailla määräillä ja Nähtänä! Tää liikiheittimellä ja siinä. Perkele! Eikö tuo ole aika äärimmäistä mettästäminen tommosilla vehkeillä? Minä nyt sanoin, että äärimmäistä, tai se on sitten paha niin äärimmäistä, mitä meidän kulttuuritalo Suomessa on. Ei mitään hankuttaa rysyliherrasaamina sanomaan, että mitä me täällä tehdään. Ja jos me tällä lailla halutaan mettästää, niin se on jumalauta sitten näin. Ja paha niin äärimmäistä, kun
täällä meillä päin kuule hommat menneet. Ja jos sitä liittää joku ryssäliherra perulle, niin mä oon lautukissa tämän paksaksi koko ryssäli. Ja jos tuossa poikien kanssa laululla juteltiin, että jos tämä homma henki jatkuu tämmöisenä, niin mä perkele marttaa sinne ja pistä tämän paksaksi koko ryssäli. Hei, mulla tällaista on kaata. Tästähän nyt on jo. Kuulettiin mielittävää. Tarkki herra. Oi. Mitäpä? Huomenna 16 metriä sekunnissa. Selkämeri. Etelän ja lounaan välistä tuulta huomenna 14 metriä sekunnissa. Odotettavissa huomisiltaan asti. Suomenlahti, Pohjois-Itämeri, Ahvenanmeri ja Saaristomeri. Etelän ja lounaan välistä tuulta 8-12 metriä sekunnissa. Enimmäkseen hyvä näkyvyys. Selkämeri. Etelän ja lounaan välistä tuulta 8-12 metriä sekunnissa. Päivällä tuuli voimistuu. Iltapäivällä 10-14 metriä sekunnissa. Enimmäkseen hyvä näkyvyys. Yöllä paikoin vesisadetta. Merenkurkku ja perämeri. Voimistuvaa etelän puolesta tuulta. Aamuyöllä 10-14 metriä sekunnissa. Päivällä tuuli voimistuu edelleen. Iltapäivällä 12-16 metriä sekunnissa. Paikoin nutua taas sumua, yöllä räntäsadetta. Saimaa. Etelän puolesta tuulta 2-6 metriä sekunnissa. Aamusta alkaen 4-7 metriä sekunnissa. Paikoin nutua. Kahden vuorokauden säätiedotus merenkulkijoille. Odotettavissa tiistai-illasta keskiviikko-iltaan. Suomenlahti, Pohjois-Itämeri, Ahvenanmeri ja Saaristomeri. Etelän ja lännen välistä tuulta. Kovan tuulen todennäköisyys 70%. Iltapäivällä lännen ja pohjoisen välistä tuulta alle 14 metriä sekunnissa. Pohjanlahti. Yöllä etelän ja lännen välistä tuulta alle 14 metriä sekunnissa. Iltapäivällä lännen ja pohjoisen välistä tuulta kovan tuulen todennäköisyys 40%.
tytön tapasin. Tai no, tytön nyt kuitenkin. En saanut mitään tarttuvaa, mitään sellaista, mitä ei vois parantaa. Kolmasilla treffeillä, kaksi viivaa raskaustestissä. Mentin silti naimisiin, vaikka appiukko toivotti mun. Mulla on tää rock'n'rolli soi, sielu sain aina rock'n'rollia. Kaikki on niin rock'n'roll, ja rock'n'roll on kaikki. Aista vittu! Vieraita. Syyhypunkki on varsin ikävä elukka. Tiedättehän sellaiset pikkuiset, suorastaan mikroskooppiset öttiäiset, jonka naarat kaivautuvat ihon ja munivat sinne munansa. Ja ne paskiäiset ei edes kunnallisveroa maksa, niin salaa sitten synnyttelevät. Eikä niitä edes huolittaisi mihinkään, kun käyttäytyvät kuin mannet ja synnyttävät minne sattuu. Onneksi lääketiede on nyt sen verran kehittynyt, että apteekista on saatavilla voide syyhypunkkia vastaan. Hip hei, nyt loppuu kutina. Mutta mitäs ohjeselostuksessa sanotaankaan? Kutina saattaa jatkua vielä 2-3 viikkoa hoidon jälkeen. Sivuvaikutukset, punoitus, ihottuma, ekseema. Masentavaa tekstiä. Tuohan kuulostaa pahemmalta kuin mitä itse syyhypunkki. Miksei siinä voi lukea suoraan näin? Syyhypunkkeja vastaan ei ole hoitoa. He tulevat, munivat ja kuolevat vasta kun kantajansakin. Jos kutiaminen sormen välissä tai ranteessa tai polvessa tai peniksessä alkaa tuntua ylitsepääsemättömän voimakkaalta, niin hoitona voit leikata kyseisen rajan irti. Haittavaikutukset. Verenvuoto. Kipu. Kyseisen elimen menetys. Jos hoito ei toimi 3 viikossa, niin olet jo kuollut ja madot syövät sinua sisältäpäin haudassasi. Naaraista ei ole kuin harmia. Säätä! Thank you.
kevää.
Haista vittu! Ei saatana! Hyvää päivä ja tervetuloa Teemon kaappaan. Kiitos ja hellurei. Thank you.
Perkele! Tiski ja tiskit koneeseen. Jaa, sinä et sitten kaikkia sanu jaettua. No, ensi kerralla sitten. No, tuoda tuosta. No niin, ei muuta kuin kiitos ja hellu rei. Voi vittu! Mm-hmm.